Mitä se pidulta se opuree? Hyppäily. Tyraat. Siinä on tässä työ juurtamaan tyypäkkäin. Jaa, jaa, siis trailer. Fiili. Siis mun läpakki sentos projo. No lahti kuit. Tää on lentos. Kyllä kallio. Eks se on terve? Ta lentos nagu alla, läpakka sees. Ta ei koitis lahti näin. Motherfucker, no. Karmeli tuleks vaja autosse. Karmeli? Mis karmel on? Samas. Teatud.